on niinku valmiina niinku aina. Ei sä sanot, että torsti on hyvä. Torsti kyllä pärjää pondille. Kato, nyt se olisi. Nyt torstia suussa. Nyt se. Hyvä torttu. Anna sille selkään nyt. Kun ette mua pure vaan, niin ei mitään hätää. Käsi joskus oikein unasta ja aukaattaa torsti. Mutta kun tuo on taas selällänsä alistuu täysin se menee eessä. Niin... Odota, kun musta tulee iso vielä, niin sitten nähdään. Bondista. Torsti aina ottaa niinku se kurkusta näin. Ei se pitäisi paljon kasvaa. 15,5. Kyllä ne jaks. Oi vitsi. Kova usko on pienemmällä. Nyt torsti alistuu. Ihan pösilö. Korvas kiinni. Kaksikollinen, joka makas niin nätisti vierekkäin. Niin. Ei sulla kyllä mitään itsesuojeluvaistoa oo. Ei, kyllä se on niinku niin... Pässi, mikä pässi? Annatko mutsikin sillä silmauksella? Ne oli espanjalaisia. Joo. Vanha juttu. Eikö väsähän jo? Torstia harvoin näkee noin vihasena kyllä.